Oletko valmis sukeltamaan fantasian, maagisuuden ja mystiikan maailmaan? Maagiset messut -tapahtuma käynnistyy pyhäinpäivänä 1.11. Lahden messukeskuksessa. Vuoden 2025 tapahtuman teema on klaanit ja tapahtumasta löytyykin muun muassa maagisia alueita, mystiikan täyteisiä luentoja, syvällisiä workshoppeja ja erilaisia kräftäyspajoja. Voit esimerkiksi valmistaa oman loitsupullon. Tapahtumasta löytyy myös monipuolisesti ruoka-, juoma- ja herkkutarjontaa. Päälavalla nähdään erilaisia musiikki- ja tanssiesityksiä. Löydät tapahtumasta myös taidenäyttelyitä, tatuoijia, tarotkorttitulkitsijoita ja uutuutena myös poffausareenan sekä erilaisia roolipelejä. Tänä vuonna maagisilla messuilla voi myös pongata useita julkisuudesta tuttuja henkilöitä, kuten Janne Katajan, Häärien ja Katariina Sourin. Tapahtuman Meet and Greet-pisteellä voi myös tavata suosittuja somevaikuttajia ja maagisia otuksia. Voit pukeutua myös itse omaksi suosikki-fantasia-hahmoksesi ja esimerkiksi tunnustaa oman klaanisi värimaailmaa. Oma asukokonaisuus on mahdollista ikuistaa erilaisilla valokuvauspisteillä. Sinulla on myös mahdollisuus ihastella tämän vuoden fantasiapukukilpailun finaalia. Mikä parasta, tapahtumasta löytää yli 100 erilaista maagista myyjää ja pienyrittäjää, joiden valikoimista teet uniikit ja mielikuvitukseikkaat löydöt, kuten käsin valmistetut korut ja asusteet, fantasiataidetta, sisustuselementtejä, luonnon kosmetiikkaa, kristalleja, tarotkortteja sekä kirjallisuutta. Älä missaa Suomen maagisinta Halloweenia ja hanki liput ennakkoon Liveto-lippukaupasta. Muista ottaa maagisten messujen somekanavat seurantaan ja lisätietoa tapahtumasta, sen esiintyjistä, aikatauluista, pohjakartoista löydät maagisten messujen kotisivuilta maagisetmessut.fi.